Tänään voitaisiin puhua siitä, miksi luovuttiin sähköautosta. Terve ja tervetuloa vaan uuden videon pariin. Tänään tosiaan voitaisiin vähän laskeskella ja ihmetellä sitä, että minkä takia sitä sähköautosta nyt sitten luovuttiin. On taas nyt reissun päällä, niin aikaa puhua kameralle hyvin. Meidän aikana se vaihdettiin Audi A4 tuohon Q4 sähköautoon sitten. Ja se siirtymähän oli ihan niin kuin silleen helppo ja tuttu, että ne kaikki laitteet, kun Audista on kyse, niin olivat niin sanotusti ennenkin, että ainut oli se, että käyttövoima muuttui sitten sähköksi. Sillä sitten kerettiin sillä Q4 ajamaankin tässä välissä jo melkein 50 000 ja 17 kuukautta. Siitä on nyt puoli vuotta siitä, kun se myytiin. Ja esimerkiksi Ylhäisen Miikan videossa, mä voin linkata sen tuohon alas, niin kun se myi Teslan, niin sillä oli vähän ongelmia niiden vakuutuksen tai omistussuhteen siirtämisessä ynnä muussa. Mun täytyy sanoa, että mulla ei sellaista, että mä myin sen ihan Audin merkkiliikkeeseen, niin se kaikki päättyi sille päivälle, kun se kauppa sovittiin, ja sitten siinä oli vielä se, että seuraavana päivänä rahat tuli sitä tilille. Et se oli niin kuin hyvä puoli siinä. Eli kaikki autokaupat ilmeisesti ei käytä hyväksi asiakkaan rahoja rahoittaakseen toimintaansa. Tai sitten meillä sattui hyvä tuuri siinä, että asiat hoidettiin ihan saman päivän aikana. Kurkku alkoi kuivaa heti, kun alkoi puhumaan tässä iteksensä siihen malliin, että tämä asia pitää nyt hoitaa ensiksi. Käteviä nämä uudet korkit. Ja tosiaan tällä videolla mä vertaan kustannuksia ton A4 ja Q4 välillä. Itellä tuli semmonen vaihto tehtyä, niin on niinku matikkaa sille pohjalle antaa kaikista eniten. Ja kaikkihan riippuu aina vähän niinku kaikesta, että miten se nyt sitten ikinä haluaakaan laskea. Ensimmäinen asia voisi olla vakuutukset. Meillä on Lähi-Tapiolas vakuutukset, ja kun siihen Q4 siirryttiin, niin vakuutushinta nousi 27 €. Jos oli ennemmin 750, niin se oli sitten siirron jälkeen 770 €. Eli sillä ei ole mitään merkitystä niin kuin mihinkään. Se on 10 vuodessa vastaavanlaiset vakuutussysällöt. Tässä vaihdoksessa se olisi voinut tulla tollanen nousu ihan indeksikorotuksena siihen vakuutusmaksuun. Kun me tosin vaihdettiin siinä 17 kuukauden kohdalla, niin jos olisi siinä tullut 2 vuoden, eli 24 kuukauden kohdalla kuitenkin uusi vakuutusmaksu, niin se olisi voinut olla sama hintainen. Mene ja tiedä, mutta siellä nyt joka tapauksessa ei ole kuin joitakin euroa per kuukausi. Sitä ei tarvitse ottaa edes tässä kohtaa huomioon. Toinen asia olisi ne käyttövoimamaksut. Siinäkään ei ollut vuodelle kuin joku 20 ero. En ainakaan muista, että olisi mitään merkittävää eroa ollut. Että bensasta tosin vaihdettiin. Jos dieselistä olisi vaihtunut, niin sitten se olisi ollut se 500 euroa. Mutta bensiinistä vaihdettiin, niin siinä ei ollut silleen, että en ainakaan muista, että olisi ollut mitään. Jos joitakin kyppejä oli, niin ne oli, mutta ei muuta. Niistäkään mitään eroja ei siis tule. Kolmas asia, arvon alenema. Nyt katoin hinnastoa, niin A4 Quattrona maksaa noin 44 tonnia. Ilmeisesti se on poistuva malli nyt, että toki sieltä varmaan sähköinen on siihen tilalle tulos. Audi vaihtaa sen merkintätavan niin, että A4 on sähkö ja A5 on sitten polttomoottorilla oleva auto. Mutta tämän hetken voimassa oleva hinnasto varastoautoille, niin se yli 200 hevosvoimainen Quattro-versio A4 bensiini maksaa noin 44 000. Voin laittaa sen tohon sen hinnan. Vastaavasti Q4 hinta on toi 56,5 tonnia, sen hinta voidaan laittaa sitten tohon. Elikkä siinä on 12,500 euron hintaero. Mikä sitten tarkoittaa, jos ajatellaan 2 vuoden pitoaikaa, miten meillä nämä autot on vaihdettu. Siinä tulee sitten jo eroa siinä arvon alenemassa noin 2,5 tonnia.
Voin laittaa sen tähän keskelle sitten sen, mikä se nyt sitten on tarkasti. Arvon alenema meillä näissä on ollut. Me ollaan ajettu nyt toistakymmentä vuotta uudella Audeilla. Se on se 2 vuotta ja noin 23 pinnaa, mitä siitä on niin kuin sitten saanut takaisin vähemmän. Mikä on se, menee siihen aika lähelle, miten se tyypillisesti sanotaan, että ensimmäinen vuosi on 15 pinnaa, sitten sen jälkeen 4 vuotta on 10 pinnaa arvosta pois per vuosi. Kokemusta useammasta kaupasta, niin meillä se on mennyt noin. Tämä siis käytännössä tarkoittaa, että se on koko luokkaa 100 euroa kuukaudessa. Listataan vaikka tänne sitten niihin, vähän niitä asioita, että mitä se niin on kuukausitasolla. Eli tällaisen sähköauton, mä vertaan näitä ihan suoraan, näitä 2 autoa, kun meillä oli samanlaisessa käyttötarkoituksessa ja palveli siinä käyttötarkoituksessa aivan täysin, niin mä vertaan nyt näitä 2 mallia suoraan. Näistä on kokemusta itsellä, niin se on helppoa. Hirvittää ihan laskea näitä asioita, kun miettii, että tonkin rahan ollut sijoittanut järkevästi, että paljon olisi Nordnetin salto tällä hetkellä. No, harrastukset maksaa. Ja tosin me ollaan ajettu sellainen 30-50 000 per vuosi nyt pitkän aikaa. Mä laskin ton, että tuolla Q4 tuli 2900 kilometriä kuukaudessa. Tuo vajaan 2 vuoden aikana, mitä se oli. Niin voidaan laskea näitä muuta asioita sitten sillä olettamalla, että kuukaudessa se 2900 kilometriä tulee. Ja sitten pitää puhua polttoaineesta tai sähköstä. Se onkin bensa-autolla yksinkertaista. Elikkä me päästiin sillä Audilla ihan tankkausten perusteella. APC-mobiiliäppi on hyvä seurata näitä asioita, niin 5,9 litraa 100 kilometriä kohden. Ja tällä hetkellä ainakin Muonios bensan litrahinta on aika lailla tasan tarkkaan se 2 euroa. Joka tarkoittaa kuukausitasolla noin 340 euron hintalappua. Eli kyllä sitä meneekin, kun paljon ajelee. Mä laskeskelin pitkän aikavälin mukaan noita sähköllä tehtyjä latauksia, että mitä on ollut, niin keskimääräisesti se olisi silloin niin, että 2590 kilometriä on kotilatausta ja 310 kilometriä on sitten julkista latausta. Eli käytännössä DC-latausta. Ja nämä aika lähelle pitäisi niin kuin meidän kohdalla pitää paikkansa. Mä noista apeista katsoin vähän, että mitä ollaan niin kuin käytännössä aikanaan näitä asioita tehty. Eli käytännössä näillä latauksilla se menisi niin, että kotilataukset maksais. Mä oon nyt tuohon laittanut, meillä tällä hetkellä on sähkön hinta siirtoineen, kaikkineen, veroineen, niin kun, mitä siihen nyt kaikki pitää laskea, niin se on 14,89 senttiä. Kotilatauksilla kuukauden aikana näistä tulisi 81 euroa. Julkisen latauksen puolelta mä katsoin, APC-hinta on tällä hetkellä 35 senttiä, joten julkisten latauksien hinta olisi kuukaudessa noin 22,79 euroa. Ja kamerasta loppuu akku. Mikä ihme. Eli kotilataus ja julkinen lataus olisi yhteensä 103,79 euroa. Eli tällä hetkellä Q4 kustannukset, A4 kustannukset tuohon. Tosta nyt on hyvin sitten nähtävissä nopeastikin, että toi kotilataus on aika merkittävä asia. Jos sä käyttäisit pelkästään se 35 sentillä kilowattitunti julkisia latauksia, niin se olisi kuukaudessa 238 euroa ja 99 senttiä meidän ajoilla. Jos ajatellaan, että se bensa-auton arvonalenema oli
100 euroa kuukaudessa vähemmän, niin jos sä käytät julkisia, toi hinta on käytännössä sama, jos tästä katsoo. Eli käytännössä, jos ei kotilatausmahdollisuutta ole, niin kuukausihinta bensaa sähköautolle tulee samaksi. Voisin väittää vielä tässä kohtaa, että dieseli on vielä vähän ylempänä. Tällä on vajaan 3000 kilometrin kuukausitahdilla, jos ajetaan. Mä en ole sitä tähän ottanut huomioon millään lailla, koska mä en näe henkilöautomaailmassa dieselille enää minkäänlaista tarvetta. Toki nytkin on pakettiauto alla, mikä on dieseli. Ja hybridistä mulla ei ole mitään kokemusta, mutta mä ajattelisin näin, että se on aina parempi ottaa semmonen voimalinja, missä on vain yhdet huonot puolet. Onko sitten järkeä ostaa uutta autoa? Ei todellakaan ole, mutta jonkun niitäkin pitää ostaa. Ja sitten jos niitä kilometrejä tulee, niin kyllähän se on mukava, että on takuut ynnä muut sitten päällä. Niin pystyy sitten kivuttomasti, jos jotain teknistä ongelmaa tulee, niin niiden kanssa toimimaan. Ja yleensä niissä autoissa sitten on liikkumisturvat ynnä muut, millä sitten on turvallista liikkua. Ilmeisesti tämä meidän kilometrimäärä on jo semmonen, että puoltaa vähän edes ton uuden auton pitämistä. Nyt kun hintalappua katsoo, niin noikin rahat kyllä kannattaa sijoittaa johonkin muualle, että kokonaiskustannukset bensalla ja sähköllä tuohon noin kun laittaa, niin kun katsoo noita kuukausihintoja, niin kyllähän toi 2 vuoden välein auton vaihtaminen tuntuu vähän typerältä. Mutta ei se mitään, nykyään rupeaa olemaan autossa 5 vuoden takuut, niin se periaatteessa tasaantuu sitten se käyrä, että ensimmäisen vuoden aikana menee aina eniten rahaa. Mutta se näyttää vähän siltä, että joka keväinen autokuume tulee joka tapauksessa, vaikka uusia autoja olisikin. No me tosin vaihdettiin se kaddyvolkkarista vähän isompaan pakettiautoon ja Q4 vaihtui sitten huomattavasti pienempään Audiin. Ja me päädyttiin niin lopulta sitten sinne 30 000 euroa jopa alle menevään autoon. Ja sehän tarkoittaa sitten sitä, että siinä tipahti vakuutukset puoleen. Eli sieltä 7,5 tippui alle 3,5 sama sisältö. Älkää kysykö, en tiedä minäkään. Ja bensan kulutus tippui, sillä pääsee nyt uudella Audilla alle 5. Ja se arvon alenema, se on huomattavasti pienempi 30 000 kohdalla kuin 40 tai 50 tai 60 kohdalla. En sitten tiedä, mutta katsotaan se meidän uusi auto sitten myöhemmässä vaiheessa. Mä teen sitä esittelyvideon vähän ja sitten mietitään, että minkä takia nyt sellainen sitten tuli hommattua. Tässä kohtaa mulla ei ole enempää tähän asiaan annettavaa. Mä istun tässä parkissa ja menen jatkamaan omia hommiani. Ja pistä kommenttia tuohon alas, jos oot eri mieltä. Peukku ylös, peukku alas, kuinka haluatkin. Niin oliko tässä mitään järkeä vai onko tää ihan puttua tää, mitä mä oon miettinyt näitä asioita. Seuraavalla videolla sitten palataan asioihin, että mitä tuolla säästetyllä rahalla sitten voi tehdä, kun vaihtaa halvempaan autoon. Johonkinhan ne rahat pitää käyttää muuhun kuin sijoituksiin. Mutta me nähdään silloin. Se on moro.